Ja mun mielestä tämä tietty niin kuin tämmöinen äänen tunkeutumisenkin ulottuvuus avaa paitsi jotain, ehkä jotain eettisiä kysymyksiä, niin myös mahdollisuuksia käsitellä tämmöistä yhteistä jaettua aluetta ihmisten ja myös inhimillisen ja ei-inhimillisen välillä. No nyt mä levitän vähän tästä näkökulmaa. Tämmöinen italialainen teoreetikko nimeltä Franco Berardi kirjoittaa hänen kirjassaan Soul at Work, eli sielutyössä, olisi ehkä suomennettuna, siitä kuinka meidän nykykulttuurissa ihmisten välinen jaettu yhteinen tila ja elämä, niin esimerkiksi konkreettinen kaupunkitila, mutta kuin myös taas kerran meidän niin kuin ikään kuin mielen alueen tilat, niin tuntuu tukkeutuvan yhä enemmän tämmöisen jatkuvan ja meidän aistien vastaanottokyvyn ylittävän informaatiotulvan alle, joka on liikaa meidän rajalliselle käsittelykyvylle ja saa maailman jotenkin näyttäytymään aika kaoottisena. Ja vaikka ihmisen sielua ja hänen ääntään ei ole enää ehkä vähän aikaa taidettu rinnastaa toisiinsa, niin tässä yhteydessä mä en voi vastustaa kiusausta, koska se tapa, jolla Berardi puhuu ihmisen sielusta, on paitsi kiinnostava, niin se tuntuu myös ehkä kertovan jotakin vokaalisen ihmisäänen luonteesta. Sielu on hänen mukaansa ihmiskehon painovoima. Se tietty viehtymys tai jotenkin se tapa, jolla ihmiset painautuvat tai ojentuvat toisiaan kohti tai ylipäänsä ovat suhteessa toisiinsa. Mutta samalla nykyään yhä enemmän tuntuvat myös jotenkin vetäytyvän pois kommunikaatiosta, ainakin lämpimän kommunikaation alueelta, ja ehkä ajautuvan enemmän jonkin tämmöisiin epäluuloisuuden tai jopa pelokkuuden tiloihin. Ja Berardin mukaan tämä sielun niin sanotun tumman puolen esiinnousu on niin meidän ajalle tosi keskeistä. Ja tästä tosiasiasta käsin tulisi niin kuin hänen mukaansa just esimerkiksi taiteen, mutta myös muin keinoin kehitellä tämmöisiä ikään kuin filttereitä. Tämä on tämmöinen termi, jota suomalainen taiteilija Pia Lindman on käyttänyt hänen työssään. Ikään kuin hetkellisiä kompositioita tai teoksia, jotka voisi jotenkin tarjota jonkinlaista suojaa tätä kaoottista maailmaa vastaan. No, jos ajatellaan, että vokaalinen laulullinen ääni on, niin kuin ehkä sielukin olisi sitten tumma tai valoisa, niin ei ainoastaan jotenkin ihmisen ihon alla piileskelevä tai soiva tämmöinen yksilöllisyyden tai jonkun äänenvärin tai henkisyyden ilmaus, vaan jonkinnäköinen taajuus tai resonaatio tai vire ihmisten välillä. Niin ehkä vokaalinen ääni silloin niin kuin teoksen tämmöisenä perustavana elementtinä voi ehkä tarjota vaikuttaviakin keinoja ajatella ja pyrkiä jotenkin valmistamaan tilaa ihmisten väliseen etäisyyden ja läheisyyden ja erilaisen samaistumisen, niin kuin niin ruumiillisen kuin mentaalisenkin samaistumisen tapahtumille. Ja mä itse ajattelen, että yritykselle lisätä tämmöistä tiettyä myötätunnon kokemusta ja sitten ehkä jotain hienovaraisempia niin kuin kommunikaation, mutta myös hiljaisuuden muotoja. Ja tästä vähän siirryn mun seuraavaan teokseen nimeltä, tai ei seuraavaan, mutta tänään, mistä puhun seuraavaksi, nimeltä Iltalauluaktio. Ja tämä oli ehkä yksi ensimmäisiä yrityksiä tämmöisen niin kuin keksiä jotenkin tätä meidän jaettua yhteistä aluetta vähän niin kuin uudelleen. Ja mun oikeastaan ennen kuin siihen meidän lyhyesti sanoin, että mun vokaaliset työt voisi luokitella kahteen osaan sillä tavalla, että toiset niistä on nimenomaan tämmöisiä elävälle tilanteelle perustuneita, esimerkiksi kävelytöitä, niin kuin huominen iltalaulukävely. Ja sitten toiset vähän tämmöiselle niin kuin monimuotoisemmalle kompositioprosessille perustuneet tämmöisiä kestollisia, mä oon kutsunut niitä avoimiksi konserteiksi. Mutta näitä molempia yhdistää ajatus vokaalisesta laulullisesta teoksesta, joka ei ole lähtökohdiltaan niin sanotusti niin kuin suljettu systeemi, vaan se kehkeytyy monista eri lähtökohdista, muun muassa tämmöisen niin kuin jaetun kuuntelemisen ja intiimin ja ulkoisen välisen tämmöisen hienovaraisen virittymisen näiden tapahtumien ympärille. Mutta yhtenä esimerkkinä nyt kuitenkin tähän elävälle tilanteelle perustuneesta työstä tämä mun koolle kutsuma iltalauluaktio vuodelta 2006, jonka eräänlainen uudelleenlämmittely toi huomenna tapahtuva iltalaulukävely on, vaikkakin vähän eri lähtökohdista. Tämä iltalauluaktio oli laulullinen yhteisöllinen kulku Hesperian puiston poikki Töölössä Helsingissä.
Mä kutsuin postiluukusta jakamieni kirjeiden kautta Hesperian puiston varrella asuvia ihmisiä kulkemaan kanssani tuon puiston päästä päähän ja laulamaan kulkeessaan pientä ääntä. Mä kirjoitin siihen kirjeeseen, että kuljen Hesperian puistoa pitkin ja laulan pitkää ja suoraa säveltä. Vastaa minulle omalla äänelläsi ikkunastasi tai parvekkeeltasi, kun kuulet ääneni. Tai kun kuulet naapurisi äänen. Tai tule mukaan kadulle laulamaan. Soita ääntäsi, kunnes et enää kuule muita tai jatka niin kauan kuin mielit. Ja mä kirjoitin myös, että iltalauluaktio ei ikään kuin tavoittele äänen kirkkautta tai kauneutta, vaan että siihen voi yhtyä just sillä, oli se sitten kähisevä tai kirkas tai kuiskaus ääni, joka kurkusta sattuu irtoamaan. Me kuunnellaan nyt pieni pätkä siitä tämän iltalauluaktion alusta. Se kesti noin 20 minuuttia, että nyt tässä yhteydessä kuunnellaan vain muutama minuutti siitä alusta. Ja samaten katsotaan vähän sellaista kuvanauhaa, jota ei saatu kelauttua puoleen väliin, mutta katsotaan nyt sekin alusta lähtien. Kuvanauha tänne taakse pyörimään, niin näette, että siinä aluksi oli pari hassua ihmistä mukana ja pikkuhiljaa lisääntyi, tuli sieltä puiston varrelta lisää porukkaa, niin että lopuksi oli ehkä noin parikymmentä ihmistä, ja tuossa just ennen kuin toi ääninauha päättyi, niin joku sieltä ikkunasta huusi tai lauloi. Joo. Mutta ääni tarkoitti tässä iltalauluaktiossa siis tosiaan sitä ääntä, joka kultakin osallistujalta tuntui jotenkin irtoavan, mutta se muodostui sen kävelyn myötä myös suhteessa ympäröivään äänimaailmaan, esimerkiksi liikenteen meluun tai lintujen lauluun. Ja ehkä se, jos me oltaisiin kuunneltu tuo koko pätkä, niin siinä on niin kuin, huomaatte, että siinä on aika isoa sen aikana tapahtui aika isoa variaatiota.